pois ja me tehdään kaikkea paskaa! No kuvat sävytetään valot. Tervetuloa tänne kananmunasyöntikilpailuun. Meillä on kilpailumme sponsorina Kultamuna. Ja no niin pojat, nyt hommi. Ja kilpailun säännöt ovat! Se kilpailija, kumpi syö ensimmäisenä kananmunan tai pitää kauemmin kananmunaa suussa, on voittaja. Kilpailija, jonka kananmuna tipahtaa suusta, diskvalifioidaan. No. Nyt popsikaa pojat, popsikaa! Vielä menee! Ja voittajan! Samuli! Kato nyt mitä sotku toi Samppa teki. Nyt tulee kuule huutia himassa. Kato nyt sä että nyt suoraan tohon noin. Kuka nyt siivoo? Samppa! Siivaamaan! La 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 la. Jee! Vähän kiveen Tommi osui. No. Lähtikö pää irti? Ei. Au! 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 Terve! Tänään meillä on Teppukoulussa täällä Keinulla takaperin voltti. Sitten tässä näin kääntyy. Näin! Näin homma etenee. No niin, nyt lähtee vielä lallie. No. Mennään juttuun. Ai helvetti. Uudestaan! Valellisesta päivää, täällä on laittomia nöysereitä. Tiivistyy. Tunnitus jää. Ai ai. Menikö Tommi oikeesti? Mitä suun? Karkuun! Kommenttaja. Mitä? Sano kommentti tästä. Noniin, kommentit peliin. Pääskät! Karpalla on asiaa jälleen kerran. No niin, tässä oli meidän ensimmäinen kuvauspäivä ja tulee tähän videolla aika monikin kuvauspäiviä vielä, niin no me lopetetaan tähän ja seuraavaksi uudet temppukerhot ja syöntijutut ja kaikki temput. No, näihin kuviin, näihin ääniin. Niin, muistakaa meidän sponsorimme Kultamuna. Kultamuna. No niin, tähän se loppuu. No, hei!